Hei, Inkan läksiäiskaapit on muuten tänään Taalasmäellä. Ulla käski kutsua teidät kaikki. Läksiäiskaapit, hei haloo. Juu, sähkät suomalaistyyliset pirskeet, sumppia ja rusinapullaa. Tarkoittaako toi sitä, että te ette ole tulossa? Mä voisin ainakin tulla käymään. Tyyppi joutuu muuttaa jonnekin Ouluun, eikä sais kunnon läksiäisbileet. Inkalle voisi kyllä järjestää jotkut muutkin bileet, jotkut vanhusten mehupestit. Jotkut yllätysläksiäiset. Joo, hyvä idea. Teilläkö? No meillä on vähän huono, kun toi Oona menee niin aikaisin nukkua. Mitäs teillä? Ei käy. Miksei käy? No mutsi ei tykkäisi. No mutsi on Malesiasta, paitsi jos se olisi täällä, se varmaan vaatisi saada ite järkkää ne pirskeet. No mistä sä sen voit tietää? Sitä paitsi eikö sunkin pitäisi voida lukea sitä matikkaa pikkuhiljaa? No onko se lukeminen yhdestä tilasta kiinni? No voi ollakin. Mä lähden nyt lukee. Se siitä. Kai te ootte tulossa. Älkää nyt vielä luovuttako. Jos te hoidatte lisää jengiä, niin mä lupaan hoitaa Helin. Nähdään illalla meillä. Mahtavaa. Yes. Huomasit sä, miten hyvin meillä synkkas Annikankaan? Joo. Ihan tosi, mehän oltiin jopa asioista samaa mieltä. No harmi vaan, ettei Heli ollut. Joo, mut kato, illalla silläkin on eri ääni kellossa. Pari lasia booliin, niin se kehrää kuin kissa. Anteeksi. Ei ollut tarkoitus pelästyttää. Ei se mitään. Pääasia, että et oo Ulla. Karku matkalla vai? Kun Ulla vahtii jokaista mun askelta, ettei pumppu rasitu. Vaikka mä oon ihan kunnossa. No, tommosen kokemuksen jälkeen, mitä säkin oot läpikäynyt, niin sun pitäisi päästä nauttimaan elämästä. On tää vähän vaikeeta, kun happihyppelyllekin pitää lähteä salaa. Terve, Sauli. Kai sä pääset illalla tulemaan. Ja kaveri kanssa. No itse asiassa mä ajattelin pitää Inkalle toista läksiäistä tuolla Sievisillä. Noin niinku nuorison kesken vai? No, mutta sehän on hyvä ajatus. Inka varmaan tykkää. Joo, niitten pitäisi olla Inkalle semmonen pieni yllätys, niin me voitais tarvita vähän teidän apua. Selvä. Tavataan siinä talon edessä. Joo, hei. Ajattelin sittenkin tehdä suklaakakun, kun sitähän ne nuoret tykkää. No, mutta eikö me voitais pitää ne kekkerit vähän niinku pienemmässä piirissä? Kun nuoret haluais viettää iltaa keskenänsä. Ja, mutta kun mä olin just kävinyt suunnittelemaan menyn ja kaikki. No teet vaan vähän pienemmän kakun, kun Sauli ja kumppanit on suunnitellut jotakin, mistä Inka varmasti tykkää. No jos oot sinä menossa? Me ollaan ossa katsomaan sitä yhtä liiketilaa. Mulla on tapaaminen välittäjän kanssa. Voi hyvä mies, kun sä oot vasta sairaalasta päässyt. Sinun pitäisi levätä. Päinvastoin. Mun pitää nauttia elämästä ja tehdä sellaista, mistä mä tosiaan tykkään. Antaisit minun tulla sinun mukaasi. Minkä ihmeen takia? Mene sinä nyt leipomaan sitä pullaa. Minä lupaan olla rasittamatta itteeni, enkä minä viivy kauaa. Olipas sillä kiire. Ajoit sä sen pihalle? Päinvastoin yritin estää lähtemästä. Ai minne? Se meni taas katsoa jotain uutta liiketilaista romukauppansa varten. No eikö se ole vaan hyvä, että Seppo on innostunut asioista, joilla kuilla saattaa mennä elämänhalu sairaskohtausten myötä? Entä jos antiikkiasiat palauttaa sen muistin? Ulla kulta, eikö se olisi helpompi vaan kertoa Sepolle? Vai meinaat sä estää loppuelämässä Seppoa harrastamasta antiikkia, ettei se vaan muistaisi sitä kirjettä? Vaikka sitten niin. Mutta vapaaehtoisesti en ainakaan sitä kerro. Eihän se voi sydänkään kestäisi sellaista. Mä oon ainakin lukenut jo tarpeeksi. Tuski. Vastahan sä aloitit. Joo, mutta aivot tarvii lepoa kans ja virkistystä. Ja mikäs virkistäisi sen paremmin kuin pikkubileet? Niitä bileitä ei pidetä meillä, usko jo. Teet sä ikinä mitään muuta kuin opiskele tai siivoot? Älä väitä, että säkin kaipaa vähän piristystä. No joo, mutta en minkään kaljatokkuroissa örveltäviä alaikäisten muodossa. No, ajattelisit edes Inkaa. Nyt se ei saa kunnon läksiäisiä sun takia, se on kuitenkin sun frendi. Me juhlitaan selvinpäin ja sivistyneesti Taalasmailla. Kukaan ei oksena itke tai riitele. No ei niistä taatteis mitkään ryyppibileet tullakaan. Tehtäis korkeintaan joku yksi booli ja kutsuttais jotain pari tyyppiä. Tänne ei kutsuta yhtään ketään. Sitä paitsi mitä sä oikein hössötät? Ei tästä tunne Inkaa kovin hyvin. Niin, mutta olisi ollut kiva vaan järkkää tai hauskaa, kun täällä on muuta aina niin ankeeta. Me käydään alakerrassa kahvilla ja tullaan sen jälkeen lukemaan matikkaa.
Eikö tota ole kivempi katsoa, kun se on päällä? Ei se tuu mitään. No mut hei, eikö sun kannattaisi käyttää aikas vähän tehokkaammin nyt, kun sä oot täällä? Niinpä kai. En mä tiedä, jotenkin vaan tuntuu, että mä tulin tänne ihan turhaan. Hei, ootko kuullut, että Inka on muuttamassa Ouluun opiskella? Ai jaa. Sauli on järkkäämässä sille läksiäispileet Sievisillä. Niin, että jos kiinnostaa. No en mä tiedä, haluuko se mua sinne. Meidän sydänystävyydestä nyt on jo vähän aikaa. Ei, kun tuut vaan. Tuskin sä haluaa vanhoja kaivella. Aiot sä sit mennä sinne? Joo, eiköhän me mennä ainakin pistäytyä. En mä tiedä. Vähän outoa mennä sinne. Se on kuitenkin mun entinen koti. Kyllä se varmaan tän voittaa. No niin. Ehkä mä voisin sit vähän verestää vanhoja muistoja. Hyvä. Hei, pitää lähteä takas duuniin. Nähdään illalla, jos sä oot tulossa. Et laita sitä päälle. On tää munkin huone. No mut vaan, koska mä suostuin ottaa sut tänne. Tää ei auttaa mua keskittyä. Keskity sitten. Mä menen kirjastoon lukee, siellä sentään soi vaan puhelimet. No Annika, moi. Niin järjestetään vaan ne bileet. Helillä ei ole mitään sitä vastaan.